No justiin, että saataisiin niin reaaliaikaisesti kirjanpitoa lohkoilta, eli saataisiin sinne äestykset, kylvöt, sadon määrät, siemenmäärät niin reaaliaikaisesti ja saataisiin niitä selattua sitten yhtenä kokonaisuutena. Ja täällä meidän alueella tavallaan, kun meilläkin on paljon peltolohkoja, niin saataisiin sitä kirjanpitoa niin kuin helpotettua. No kyllähän tässä justi on se, että ne merkintöjen tekeminen on hirveän nopeeta, kun siellä on niin kuin pohjalla on valmis valmiiksi määritelty ne tavallaan niin kuin kohteet ja työ, mitä tehdään, niin sen saa mahdollisimman nopeasti tehtyä sen työn paperilla. No meillä on jonkun verran niin kuin kokeiltu justiin, kun nykyään nuoriso osaa hyvin käyttää kaikkia hakusysteemeitä, niin kyllä mä luulen, että ne ottaa ihan positiivisesti tämän. Ja se justiin se helpotus, että saadaan mahdollisimman hyvin tehtyä ne kirjanpito nopeasti, niin kyllähän se helpottaa sitä työtä. No ei, kyllä se aika helppohan se oli asentaa, että eihän siinä oikeastaan juuri mitään vaikeuksia on ollut kyllä. No joo, kyllähän se tietysti työtä pitää helpottaa ja tehdä se niin kuin nopeaksi, että kun sanotaan, että normaalia peltotyötä on paljon, niin tämä kirjanpito, kun se on kuitenkin pakollinen ja tässä itsekin on niin kuin luomuviljelijänä, niin se on meillä ainakin hyvin kovasti työllistävä tämä paperityö, että sen saa mahdollisimman helpolle tehtyä.